Moi, mä oon Neljäs. Tässä jaksossa mä tein itselleni rautakamat. Ja tässä mä taas esitän, kun mä sain kananmunan ja siitä syntyi tämmönen pikku kana. Hyvä. Miksi sä sinne menit? Ei, pääsethän sä sieltä ylös. Ei, tästä. Okei. Täältä. Tuu. No kiva, eikö se nyt Jesse päästä. Nyt mä varmaan teen sulle nyt semmosen jutun, että mä teen sulle aitauksen. Pysy siinä. Tai seuraa mua. Tänne. Ei minne. Okei, mä teen sulle sit toho. Joo, kiva. Ei, et nyt karkaa. Okei, siihen. Ei, kana. No mä en ehkä sittenkään tee sille häkkiä, koska kuitenkin karkaa sieltä. Mut nyt mennään itse asiaan. Nyt mä otan täältä, kun mä teen näistä rautaharkkoja. 9. Ja nyt mä teen siitä taas sitten, katsotta, tästä. Aseet. Tai siis ei aseet, vaan rautahakku, rautamiakka, rautasaappaat, rautamiakka. Näitä mä en nyt sit varmaan käytä ennen kuin mä löydän jotain kutulin kultaa tai jotain muuta vähän arvokkaampaa. Laitettaisiko tää tänne? No, mennään varmaan myös vähän kaivamaan. No menikö se mun kana nyt taas sinne? No näköjään meni. Ihan sama, saa mennä nyt sit siellä. Toivottavasti tää ei tarkoita, että täällä nyt on jotain. Mennään nyt varmaan tänne vähän syvemmälle. Tosta löytynee jo 1 rauta. Siis kultaa! No nyt heti mennään. Kultaa. Nyt heti mennään ylös ja kaivetaan sekin sieltä. Täältä mennään nopea hakee. Joo, ja nyt taas se mun järjestely. Joo, tässä. Ei ollut tossa, vaan se oli tässä. Nyt mennään ihan tosi nopea hakee ne kullat.
Kultaa, täältä tullaan. Nyt ollaan valmiina hakkaamaan tätä kultaa. Kultaa, jes. Nyt on varmaan saatu jo tarpeeksi kultaa. Tossa on kultaa, mutta sitä mä en ehkä otan. Ja aika nopeasti sitä kultaa jo löytyy. No, aika makeet, että nyt löytyy jo kultaa. Mennään nopea ylös, ettei tuu vaan yö ja sit noit zombit mätkis mut. Arvokas kultalasti tulossa. Kaksitoista kultaa. No joo, otetaan nää pois täältä. Näitä ei nyt hetkeen tartteta. Kultaa. Ja nyt nopea vaan hakkaamaan täältä. Vesit zombi pysytään siitä vähän kauempana. Otetaan täältä vähän meille puuta. Niin sit saadaan laitettua tehtyä niistä kultaharkkoja. No katsotaan, laitetaan nää sinne. Ei varmaan ihan riitä kaikkiin, mutta joihinkin. No ei tässä oikein muuta. Muista seuraa, laita peukku jos tykkäsit. Moro!